Tervetuloa seuraamaan Paskatimmo-kanavaa. Tänään pääosissa Fenja, Kerttu, Safiri, Molli. Tänään siis Paskatimppa-kanavalla luvassa Fenian Tänään Paskatimmo-kanavalla Fenja, Kerttu, Safiri ja Molli. joten luvassa on monipuolista ja viihdyttävää sisältöä. Tervetuloa katsomaan, mitä Villa Inkoo koirahotellissa tapahtuu. Seikkailuja, leikkejä ja paljon hauskaa menoa luvassa. Seikkailuja, paljon hauskaa meininkiä luvassa. Pysy kuulolla ja nauti matkasta Pysy kuulolla ja nauti Paskatimpan matkasta. Kiitos, että olet mukana. Tehdään tästä Kiitoksia, että olette mukana. Tehdään tästä ainutlaatuinen kanava. Jatketaan samaan malliin ja pidetään positiivinen meininki yllä. Pidetään positiivinen meininki yllä, jatketaan samaan malliin. Aina eteenpäin ja kohti uusia seikkailuja. Tästä tulee huippupäivä. Kiitos, että jaat sen meidän kanssa. Kiitoksia. Tästä tulee huippupäivä. Huomenna taas tosin, mutta tänään mennään nukkumaan. Vai mitä, Kerttu? Kuulostaa hyvältä suunnitelmalta. Levätkää hyvin ja kerätkää voimia. Levätään hyvin ja kerätään voimia huomiseen. Kiitoksia ChatGPT Pro. Tämä on aivan loistavaa palvelua. Haastattelu omasta takaa. Kiitos paljon, Timppa. Ilo olla avuksi. Ei mitään. Sä oot tuki jo kaikessa hyvässä hengessä. Huomenna taas mukana, jos ollaan säädetty nämä laitteet näinkin hyvin, että homma toimii. Mitä? Mitäs siellä tapahtuu? Kiitos, Timppa. Hienoa kuulla, että homma toimii. Joo, homma toimii. Täällä oli pikkusen kähistely Fenian ja Kertun suhteen, kun Fenia on äiti ja Kerttu on poikainen. Niin. Ymmärrettävää. Perhedynamiikka voi joskus aiheuttaa Tässä on sellaista perhedynamiikkaa, mikä voi aiheuttaa välillä vähän eri puraa. Täällä oli tänään koira luutappelu ja ei ole yhtään remmiräivää, kun täällä ei tarvitse käyttää remmeä ollenkaan. Täällä on meidän remmit. Missä meidän remmit on? Täällä meidän remmit on. Joo, kyllä. No tossa se remmit heti sivuun, kun tultiin tänne lomalle tänne koiratlomalla.fi. Elikkä Villa Inkoon koirahotelliin. Vai mitä? Ei oo remmirähnää. liikkumisesta ja se luo niille rennomman ympäristön. Joo, täytyyhän sitä nyt liikkua kunnolla luonnossa ilman mitään remmejä ja hihnoja. Tänään oli muutama lähipitävä tilaisuus. En mä saa puhua enää. Vielä sen verran väsynyt, iskikin lähtee nukkumaan tässä vaiheessa. Niin otan nämä loput kanavat YouTubeen ja katsotaan sitten huomenna, mitä ollaan ladattu sinne. Hyvää yötä. Ymmärrän. Lepoa nyt ja uutta virtaa huomiselle. Hyvää yötä ja palataan huomenna.